Rakkausapokoppai, eli kaikki muut paitsi Tuomantila 5 johtoa. Koira. Tänään jotka radalla nähnyt. Mitäs sulla olisi? Täytyy varovaisesti pikkuhiljaa huomaamatta. Silloin päivän esimerkki lähdössä näistä koirista nopein oli kilpailuaan juosu Rakkausapokoppai Ai, joka tästä teikin ensi kilpailuaan juoksumaan 16 starttia. Kaksi suurin kilpailu oikeuden saanutta koiraa, eli tietysti muut 3 kuukautta on ikäraja näissä kilpailussa on 15 kuukautta, kun voidaan saavuttanut saada kilpailun osallistua. Hieno kiihdytys, aivan uskoa. Sieltä numero 3 Foxy-Helena Nakkaar, toiseksi ulkoa numero 4 Rakkausapokoppai Ai, joka tänään on tehty jo voittaa. Kolmantena numero 1 Tulimaan Mia Lansa. Sitten se on Mia Kontesta ja poliittisesti sellainen syky. Kaarteesta joku tuodaan sukaan, kun Foxy-Helena Nakkaar joka edelleen. Karvaali ensimmäisenä ja toisena numero 4 Rakkausapokoppai Ai. Sitten Tulimaan Mia Lansa. Tulimaan Mia Kontesta ja poliittisesti sellainen syky. Eli tässä järjestys vähän puuttuu kyllä tänään aiemmin johtuu.